ensimmäinen Bluesin ampuja. Näin lähtee 13 maalia tällä kaudella tehnyt Ryan Keller. Ikele ja Koivisto torjuu. Kyllä, Hanskalle ylös koitti tosta. Hän luotti hanskaansa tässä. Kyllä, ihan selkeästi. Selkeästi luotti hanskaansa. Kelleriltä ehkä pikkasen tuommoinen ponneton yritys. Että Kristian Kuusela. Koittaa vaan nostaa tuosta ja aivan suoraan hanskaan, ei mitään. Mies, joka ratkaisi Ruotsin mestaruuden muudun aikanaan. Tämän ottelun avausmaalin tekijä. Seinäjoelta lähtöisin oleva 25-vuotias hyökkäjä. Oikealta ampuva Kristian Kuusela liikkeelle. 11 maalia tällä kaudella miehen saldona. Ja hyvä harhautus, mutta hiukan kiekko karkaa lavasta. Koskinen ei uskaltanut kyllä venyttää tuota vasenta jalkaansa nyt tuonne tolppaan, ja se on ihan selvää, että mies on kylmänä, niin kylmänä. Siellä on nivuset kovilla. Kyllä, ja mies on vielä kaksimetrinen, niin siinä voi olla loppukausi lasaretissa, kyllä, kun oikein kunnolla venytetty. Se on tässä juuri se vaara olemassa tietysti. Juuso Puustinen saa seuraavaksi vastuuta, eli nuoreen mieheen luotetaan, ja Puustinen tulee kovalla vauhdilla. Hyvä harhautus ja nostoristyltä! Puustinen tekee kauniisti tämän. Kyllä. Jättää tuonne niinku ja pitkällä koukulla vetää nopeasti tuonne rystylle ja nostaa sieltä polvisuojan ylitte. Ja Koivisto ei kerkeä mukaan. Tuossa aika hienosti tuo kyllä. Toni Koivisto, 14 maalia miehen saldona tällä kaudella. Tässä ottelussa 1+2, 40 tehopistettä, pistepörssin ykkönen. Florida varasi 2001 vuonna tämän miehen, joka on ilahduttanut suomalaista jääkiekkokansaa edelleen. Ja ilahduttaa jälleen Raksilan yleisöä. Loistava nosto. Kyllä. Tämä ei mikään hiljainen, että oli kyllä voimaa. Oli aivan tuonne yläriistikkoon. Kyllä tässä niin kuin muutama tulee se ero tuossa, niin muutama terävä potku tuonne sivuun ja tota noin, niin siinä ei kerkeä Koskinen millään mukaan. Koskisen nivuset vinkuivat ja nyt katsotaan, mitä tekee Dale Clark. Clark tulee verkkaisemmalla vauhdilla ja löysän näköinen yritys tämä Koivisto hoitaa. Joo, koitti ujuttaa jalkojen välistä selkeästi tuosta, mutta Koivisto lukee hyvin pelin ja nyt ei maali. Nyt olemme siinä tilanteessa, jossa tämä ottelu saattaa saada lopullisen ratkaisunsa. 30-vuotias kanadalaissentteri Daniel Corso on mahdollisesti tämän ottelun ratkaisija. Jos tämä menee maaliin, peli on ohi. Vauhti on kova, mutta Koskinen selvittää. Yritti kans sujutusta jalkojen välistä, mutta ei onnistu. Kolme vetäjää on käynyt nyt jäällä. Voittomaali kisatilanteessa 1-1. Seuraavana vuoroon Kärpistä Jonas Andersson. Mikko Koskinen siis tähän voittomaalikilpailuun maalille. Brygler on tehtävänsä työnsä tänään tehnyt. Jonas Andersson leipoo ja hieno maali! Kärppien toinen maali tässä voittomaalikisassa. Ja Petri Lammassaari, joka on ollut tämän illan suurimpia tähtiä, on nyt kovan paikan edessä. Hänen on onnistuttava muussa tapauksessa. Kärpät ottaa sen bonuspisteen. Kaksi maalia tänään. Petri Koivistolle Lammassaari on tehnyt. Ja nyt tekee kolmannen ja tekee sen todella upeasti. Aika kylmäpäinen ratkaisu oli kyllä. Hienoja maaleja on nyt nähty. 2-2. Nämä kuumat pelaajat onnistuvat näköjään rankkareissakin. Ja ihmekös se Toni Koivisto, Petri Lammassaari. Häikäisevimmät hyökkääjät. Kyllä. Saa nähdä, millainen veivi nyt tulee, kun Aaltonen on vuorossa. Ja minkälaisella vauhdilla lähtee Juha-Matti Aaltonen, joka tänään on tehnyt pitkästä aikaa maalin. Matalalla asennolla. Vauhti loppuu ja Koskinen selvittää tämän. Aaltonen epäonnistuu. Viides ampuja Kärpiltä. Ja nyt Ryan Keller saa toisen mahdollisuutensa. Raksila hiljenee, koska onnistuessaan Keller hoitaa joukkueelleen yhden lisäpisteen. Ensimmäisellä kerralla Keller ei onnistunut. Miten käy nyt? Ei mitenkään. Ei todellakaan mitenkään. Koivisto voi seurata vain katseella, kun yhtäkkiä Keller ja kiekko lähtevät vähän eri suuntiin. Tässä näin. Heps kukkuu. Tuommoista tietysti sattuu välillä.
Jonas Andersson. Miehen toinen yritys. Ensimmäisellä hän onnistui. Hyvällä vauhdilla tulee ja Koskinen torjuu. Anderssonille tähän miinus. Bluesin kuudes ampuja on Stefan Öhman. Ja jälleen on tilanne se, että jos Öhman onnistuu, peli on ohi. Kuudes ampuja. 2-2 voittomaalikilpailu. Kun Stefan Öhman ampuu ja Koivisto torjuu. 7. ampujat. Toni Koivisto uudelleen asialle. Koivisto onnistui ensimmäisessä rankkarissaan. Nyt 7. ampujat aloittavat tämän rundin. Mikko Koskinen ahteri maalissa. Lähtee vastaan. Koivisto ampuu ja Koskinen torjuu. 2-2. Nyt sankarin viittaa. Tarjotaan Bluesin pelaajista Petri Lammassaarelle. Lammassaari olisi ehkä oikea mies ratkaisemaan kyllä, tämän ottelun. Kyllä. Tekeekö hän sen? Jo yksi maali tässä voittomaalikilpailussa. Lammassaari, laajat karrokset ja kiekko karkaa. Hyvä yritys. Ei lähtenyt kiekko mukaan enää tänne kämmenelle, mutta siellä olisi ollut kyllä niin Koivisto ihan väärällä tolpalla silloin ja olisi saanut kyllä tyhjillä. Että erittäin hyvä yritys kyllä. Ja jatsi jatkuu. Nyt otetaan Kärppien kapteeni Ilkka no niin. Mikkola hommiin. Ja yleisö kannustaa vahvasti, kun Mikkola polkaisee vauhtiin. Veto on kova kuin mikä, mutta Koskinen seisoo siinä edessä. Ja 8. ampuja Juuso Puustinen. Toisen kerran Puustinen asialle. Puustinen on onnistunut tänään jo kerran tässä kisassa. Puustinen ja Lammassaari onnistujat Bluesilta. Onnistuuko Puustinen toisen kerran? Jos onnistuu, tämä peli on ohi. Ei onnistu, Koivisto hoitaa. Jalkojen välistä yritti ujottaa Puustinenkin, mutta ei ole toiminut tänään kyllä. Niitä on muutama, 3 kappaletta yritetty tuossa ja ei ole toiminut. 9. ampujat, Jari Viuhkola. Ensimmäistä kertaa nyt asialle. Toni Koivisto, Jonas Andersson, maalintekijät Kärpillä tässä voittomaalikisassa. Juuso Puustinen, Petri Lammassaari, Bluesin maalintekijät. Nyt on ne vauhdissa Jari Viuhkola, joka tulee hyvin lähelle maalivahtia ja näin Koskinen aika helposti selvittää tämän. Petri Koivisto jälleen maaliin ja Lammassaari kolmannen kyllä, kerran. Saa vastuuta. Töitä riittää. 9 ampuja Bluesilta. Jos tämä menee sisään, Blues voittaa ottelun. Nyt lähtee Lammassaari hakemaan vähän toiselta puolelta, mutta Petri Koivisto ottaa hanska kopin. On, kyllä, hanska on vireessä Koivistolla tänään. Joo, hanskan puolelle mennä. 10 täyteen. No. Kristian Kuusela. 10 ne tampujat. Onko Kristian Kuuselasta tämän ottelun ratkaisijaksi? Oi, ylähiri. Terävä laukaus ja jotenkin siinä näytti, että Koskinen saa jotain tielle ja siitä, siitä raameihin. Hanskaa vähän ottaa, mutta ylähirteen siitä sitten. Hyvä veto oli, ei voi. Ja Ryan Keller, jonka edellinen rankkari oli sanalla sanoen vaatimaton. Katsotaan, mihin kiekko menee nyt. Edelleen 2-2 tilanne. 10 yritystä molemmilta joukkueilta, 2 sisään kummaltakin. Vuorossa Daniel Corso, 11. Corso ottaa nyt hiukan kovemman vauhdin. Nyt lähdetään tosissaan tekemään maalia. Ja Corso lirauttaa kyllä. Sisään. Kyllä, kyllä. Meininki alusta saakka. Vähän yritti. Sillä ekallakin kertaa yritti samanlaista lirautusta ja nyt se menee sinne. Ja niitä on nyt, tää oli 4. yritys, kun sitä yritetään. Ja 4. kerta sanoo toden tässä kohtaa. Se on ihan ok viedä sivuun ja koittaa tuosta länkistä. Jos ei maila pysy jäässä, niin se on. Vastaako Camilo Miettinen huutoon? 11 Bluesin vetäjä. Eikä onnistu. On siinä. Ottaa 2 pistettä ja Koivisto rähmälleen siihen. Hyvän näköinen tuuletus tähän otteluun loppuun. Ja Kärpät ottaa tästä taistelupisteen.
bonukseksi. Bonukseksi, joo. 11 vetäjää tarvittiin ennen kuin saatiin peli valmiiksi. Kärpille 2 pinnaa ja Kärpät nousee näin 56 pisteeseen. Blues säilyttää kuitenkin paikkansa. Neljäntenä sillä on pisteitä 58. Varsin värikäs näytelmä. Varsin värikäs ja yleisöön menevä näytelmä oli. Ja Petri Koivisto voi kuitenkin olla tähän iltaan varsin tyytyväinen jatkoajalla. Hienoja torjuntoja ja tässä rankkarikisassa pari näyttävää koppia.